Kahtoke kun tulloo meloni. Herra jestas. No terve. Mutta meillä on iso ongelma. Mitä me tehdään näiden kanssa? Nimittäin, mistä me löydän sen? Linnut on löytänyt nämä meidän vesimelonit ja kattoke. Siellä on käyty tokkimassa. Ja eilen me löysin tästä semmosen, mikä oli jo irti, tommonen golfpallon kokoinen. Ja se oli ihan niinku, siihen oli tehty reikä ja sitä oli maisteltu ihan oikeesti. Niin nyt on vakava, nyt on hätätilanne. Hätätappaus on nyt piellä. Mutta tehdään tämmönen sunnuntai aamun vesimelonikatsaus tähän. Ihan kivasti alkaa olla lämmintä tässä mustan muovin päällä. Eli ensimmäinen penkki, joka kärsi silloin istutuksesta tai istutuksen jälkeen oli semmoinen näytti, että tämähän taitaa kuolla. Niin täällähän on hyvin vahvaa kasvua nyt tullut ihan hirmuisesti jo. Kun katsotte, niin tästähän silloin näytti, että se nuuvahtaa ja lehdet on kuivunut pois, mutta uutta kasvua on tullut ja pientä melonia siellä jo pukkaa tulemaan. Samoin kuin täällä. Eli ihan hauskalta näyttää. Tämmönenkin tietysti mikä on täältä periaatteessa kuivahtanut kuollut, niin on kuitenkin käynyt täältä. Täältä tää puskee niin kuin lehet, mutta emme tiedä sitten, että niin kuin, eihän tää varmasti kerkeä enää kukkimaan ja tekemään melonia tänä kesänä, mutta valtaosa on siis ihan ok. Tämmönenkin tääkin näyttää, että tää on ihan, mutta täällä on sitten hyvät kasvut. On. Tää on muuten kuminaa. Tässä oli kuminaa, niin se puskee sieltä. Eka penkki oli tämmönen. Siinä oli kaikista niinku ehkä isoimmat taimetkin, mitkä oli aikaisemmin laitettu kasvamaan. Ja sitten toinen penkki taas, niin pitäisikö mun kääntyä tänne toiselle puolelle, niin aurinko paista kameraan, niin saattaa näkyä paremmin. Noniin. Toinen penkki on jo selkeästi parempi, eli tässä ei ollut sitä kärsimystä ihan niin paljon. Täälläkin on melonia, watermelon coming voimakkaasti. Näitä pitää nyt ehkä vähän yrittää selvitellä, nämä alkaa tarttua toisiinsa kiinni. Tosiaan en tiedä haittaako se mitään. Mut sitten viimeinen penkki. Me menen taas tänne auringon tälle puolelle. Tää oli niitä pienimpiä taimia, eli kaikista myöhäisimpää laitettu ne siemenet multaan ja kasvihuoneeseen. Niin tämähän on ottanut siis kasvussa kiinni nuo ensimmäiset ja täällä on ihan samalla tavalla jo melonia. Eli olisiko toukokuun puoliväliin ehkä ollut, kun nää silloin toukokuun alussa oli ne ekaat. Joskus toukokuun puolivälin jälkeen laitettiin siemenet itämään. Niin, no mitä isommat taimet, niin ne näköjään kärsii tuosta istutuksesta eniten. Eli siinä ei niinku saavuteta suurta hyötyä. Viime vuonnahan me laitettiin jo huhtikuun alussa ensimmäiset. Ja seuraavat oli toukokuun alussa. Niin sitten kun ne saatiin peltoon, niin ne toukokuussa laitetut otti ne huhtikuun alussa laitetut kiinni. En tiedä sitten, jos hirmu aikaisin laittaa, niin sille pitäisi olla iso ruukku, missä mullassa se olisi. Ja sitten sen saisi niinku siirrettyä. Eli se multatila varmaan pitäisi olla isompi, mutta sitten jos alat satoja laittamaan, niin alkaa vähän niinku loppu tilaa kesken. Mutta jos niinku kuka harrastelee, niin hyvähän se olisi. Sanotaan, jos muutama taimi, niin laittaa mahdollisimman aikaisin isompaan multaan. Sitäkin voisi testimielessä kokeilla vaikka ensi vuonna sitten. Ja sitten istuttaa peltoon tai jos kasvihuoneessa pitää tai näin. Mutta tässä nyt on varmaan kuin 250 tainta meillä, niin näin kasvihuoneeseen ihan olisi mahtunut. Tässähän on vähän nyt semmonen tilanne, että näillä on hirmuinen halu nyt näköjään tällä koko penkillä lähes niin mennä tonne pellon puolelle. Ja mä ajattelin, että minä näitä ruppeen kääntelemään nyt, että ne tulisi tänne muovin puolelle. Niin ne on aika paljon helpompi sieltä sitten tutkii
ja ehtii. Koska jos näitä annetaan nyt kasvaa tonne, niin varmaan joudutaan jossain vaiheessa kuitenkin murskaimella ajamaan, niin sittenhän ne on siellä murskaimessa ja näin. Ja kun nyt ajatus oli, että kokeillaan tässä muovin päällä, niin, tai katekankaan päällä, niin kokeillaan. Nää nyt alkaa olla jo sitten, että vitsi kun nää meinaa tarttua toisiinsa vähän kiinni. Mitenhän paljon se muuten kärsii, jos tämmösen tää kiehkura mikä on, jos se katkee. No, testataan nyt jostakin testimielessä. Mutta on kyllä, en tiedä, tää on kyllä hankala. Nää on kyllä niin tiukasti toisissa. Siinä on yksi melon. Käännetään nyt tänne nämä. Näitä minun pitää käännellä. Mutta voin sanoa, että on muuten aika lämmin päivä tulossa. Eli nyt on ilmeisesti nämä valitettiin sadetta ja viileyttä mansikkahommissa. Ne taitaa ennusteen mukaan olla nyt takanapäin. Sunnuntai meillä 28.30 taisi näyttää tuo sääennuste, että nytkin tuntuu jo aamusta, että kyllä, tälleen auringossa. Niin tarkenee tänään. Varsinkin tässä mustan muovin pielellä. Mutta tää vesimeloni oli kyllä viime vuonnakin sellainen, että kasvihuoneessakin vaikka oli yli 50 meillä paukutti lämmöt. Kun oli ne heinäkuun helteet, niin se vaan pöyhtyi siellä, eli ei tunnu säikähtävää sitä kuumuutta. Mutta joo, ongelmahan tässä nyt on se, että linnun ryökäleet, jos hyökkäävät nyt meidän vesimelonin kimppuun, niin mitä näille tehdään? Me mietin, nyt periaatteessa kyllä joutaa alkaa olla niin loppusadon puolella sitten tuo mansikka, niin nuo pelättimet, leijapelättimet siirtää tänne vesimelonimaalle. Tosin niin kuin näette, niin aika huono on tälleen tuo lentonoillakin, kun on nolla tuuli lähes. Mutta kyllähän sitä tuulisia päiviä tulee. Ne nyt ainakin siirretään. Katsokaa, kimalainen pölytys on käynnissä. Kerkesinpä sua kuvaan. Mut, jotain muutakin olisi kyllä hyvää. Me mietin siis rastasverkkoa, että jos viritelläänkin semmonen rastasverkko tähän. Mutta nämä kun on nämä meidän vesimelonit aika innokkaita tarttumaan vähän kaikkeen kiinni, niin voi olla aikamoinen nimittäin sotku sitten, kunhan ne siihen rastasverkkoon takertuu, niin eihän siltä se männö ihan leikkimiseksi. Eli se on varmaan vähän niin kuin poissuljettu vaihtoehto nyt sitten kovasti, mutta jokunen ehdotus aina tulee, kun mansikkamaalla puhutaan noista lintujen aiheuttamista ongelmista, että pyssyä pitäisi niille näyttää, mutta ei nyt varmaan tämmöisellä pienellä harrastelu vesimelonimaalla nyt ehkä ole kuitenkaan vaihtoehto ruveta pyssyyn paukuttelemaan. Että ei ole niin suurista asioista kuitenkaan kysymys. En tiedä. Eihän sitä tosiaan nämä on varikset ja lokit, mitkä meillä käytössä tätä tuhoa aiheuttamassa, niin eikä niitä saa edes ampukka. Eikö ne ole rauhoitettuja. Ja meikäläisellä ei ole mehästyskorttia eikä asseita ollut ikinä. En ole mikään metsästyksen vastustaja, että kyllä meillä on nuo maat on vuokrattu mehästysseuralle ja näin, mutta ei ole ollut ikinä itsellä mitään semmoista kiinnostusta siihen asiaan. Eikä nyt siis tällä nyt pihapiirissä pellot ja muut niin oikein järkevää ole käydä. Vaikka saiskin, niin minun mielestä ammuskelemaan. Tämä on tämmöinen kokeilumuotoinen, eli jos nyt sitten nämä luonnon eläimet aiheuttavat niin isoa haastetta, että vesimelonin viljely ei onnistu eikä kannata, niin sitten sitä ei jatkossa pidä vaan laittaa. Me on sitä mieltä. Jees. Mutta tämmönen tilanne nyt tässä. Mansikan suhteen on sellainen tilanne, että nythän kelit vähän paraani, mutta kyllähän se alkaa olla vähän semmoinen tilanne, että marja rupesi pikkuhiljaa tuolla pellossa käymään vähiin. Viime viikolla pillaantui aika paljon satteen takia, tai siis tällä viikolla, nyt ollaan sunnuntaissa. Marjaa huonolaatuiseksi mehustukseen laitettiin sitten, pakastettiin tonne ja käytäväänkin joutui sitten keräämään. Suurimmathan ne pillaantuu tietysti ensimmäisenä. Niin. Semmonen tilanne, mutta nyt näyttää hyvältä. Katsotaan ensi viikkoa, että
kyllä me yritetään ainakin vielä poimia, mitä sieltä saadaan. Koko varmaan vähän pienenee, mutta eilen nyt oli silleen jo ihan positiivista, että näytti tulevan ihan napakkaa marjaa, hyvää marjaa. Mutta määrät on niin pieniä, että sit ei mitään niin monen laatikon tilauksia ei pysty enää niin ottamaan vastaan eikä toimittamaan. Se on vähän niin kuin katsotaan aina mitä siltä suohaan. Ja osa on mehumarjaa ja joku laatikko, jos tulee parempaa, niin sitten myydään totta kai. Sitten kohta käännytään mustaherukan tuohon kerruuseen. Sitten mulla tapahtui accidentti, eli ruohonleikkuri sanoi yhteistyösopimuksen irti. Ilmoitti, että tunnit tuli täyteen. Kävi ihan oikeasti silleen aika vakavasti. Eli niin kuin näette, niin tuolla on ihan lohkon kylässä on reikä. Ei ole niin kuin enää öljynvaiholla korjattu. Kävi siis niin, että ajelin tässä pihassa ruohoja ja tuolla huvimajan takana tuossa jossain. Semmoinen nyt vähän pitempi, ei nyt mikään siis pitkä ruoho, mutta kuitenkin ruoho. Ja mä ajattelin, että no ehkä se tukkeutui tuo terälaite, kun kierrokset vähän laski. Ja mä ajan tuohon pihamaalle, että kyllä se sitä selviää. Pääsin siihen pihamaalle, ehkä 10 sekuntia oli ajanut, niin ei kun kosahti vaan ja se jäi siihen. Savut nousi ja semmonen oli lopputulos. Tämä kone on semmonen, että eikö tää 10 vuotta liian ollut kohta meillä. Eli tässä on tunteja ihan jo, siinä on paljon tunteja. Meillä nimittäin aikoinaan, kun kaikki nämä oli pellot mansikalla ja näin, niin sillä ajeltiin kaikki mansikan pääesteet. Sitten pihamaat, mökkien pihat, sitten mansikkapellolla nämä käytävät, rivivälit joissakin maissa, missä mahtui ajamaan, niin ajettiin tuolle. Me voin sanoa, että siinä on, se kone on pyörinyt, että se ei ole mikään ihmekään, jos se nyt jo alkoi meidän yhteistyö sitten loppumaan. Tai en tiedä vielä. Me katsoin, että puuiloistahan saisi vaihtomoottoreita, oli joku halppis 13 hepan moottori 400. Siinä tuossa jo tuo leikkuupöytäkin on sitä ohitsattu ja muuta, että sekään ei ole enää ihan ykköstä, mutta kai siitä nyt saisi vielä turrailtua, jos halluisi niin jotain. Täytyy katsoa. Emme tälle kesälle ainakaan sille tee mitään, että se on sitten oikeastaan niin kahtoo ensi kesälle hommako jonkun. Mullahan on tuolla semmoinen pieni Piltema ajettava ruohonleikkuri, niin sillä voi ajaa kansan nyt. Ja kyllä tässä sen verran ruohonleikkureita on, että tänä kesänä saadaan ruohot ajettua, niin sitten voi pähkäillä. Laittaako tuon kiertoon ja hommaa sitten toista konetta vai mitä tehdään? Mutta tämmöiset sunnuntai-kuulumiset, vesimeloni päivitys nyt tossa, ja jos on hyviä ideoita tuohon lintujen torjuntaan, niin tuolle maalle on helppo viritellä, tuo on sen verran pieni, niin tuohon voi kokeilla vähän kaikenlaista, niin pistäkää kommenttikenttään ideoita. Kiitoksia teille tämän videon katselusta, niin palaamme taas. Ei kun morjes.